suuren arvostuksen hatun meidän jousisoitin partiolle. Soitella näitä tämmöisiä omakirjoittamia kappaleita tässä nyt jo 9. iltaa heidän kanssaan, koska näin niin kuin tavoittaa jotain sellaista ulottuvuutta aina nämä biisit heidän vuokseen, mitä mä en niin kuin edes ymmärtänyt, että näissä on. Ja se on hienoa se. Ja säkin oot sitten Santapukki tosi hyvin ulottuvuuksia kosketella täällä. Ja mä toivoisin, että sä koskettaisit tämmöistä vaneriulottuvuutta tässä kohta. Sullahan on myös vaneritaustaa. On. Vaneri on tullut käännettyä tehtaalla. Nyt se vaneri on vähän eri roolissa mun elämässä, mutta on se tehnyt kiva lyödä. Niin tosiaan rahaa. Kyllä. Mutta vielä kerran haluan itsekin poitata Pyrhösen siskokset ryydityttynä Elinalla. Kiitos paljon, että olette meidän kanssa. Nyt jo harmittaa, että tämä rundi loppuu. No, ei siinä. Laske viiteen. Käytetty rakkaus jää.